No niin, yritetään uudelleen. Täältä näin klikkataan tämä Firefoxin browseri on. Ja sitten sieltä haetaan Pizza Tenerife. Sieltähän se tuli nyt koko häskä tohon noin. Sitten sieltä painettiin. Nyt tuli tämmönen sivu tähän näin eteen ja sieltä nyt tässä näin ihan keskellä on tämmönen näin Google Transit. Ja siihen klikataan. Sieltä tulee karttapohja, Google Mapsin karttapohja. Ja siellä on nyt jo valmiiksi Intecapiado de Santa Cruz de Tenerife, mutta me vaihdetaan tämä näin nimi tässä näin. Pistetään siihen Reina Sofia. Ja sieltä tuli mahdollisuuksia. Reina Sofia, Tenerife Sur Airport. No se on sama kuin Reina Sofia. Tuo B-sarakkeeseen laitetaan sitten Puerto de la Cruz. No niin, se meni silloin, se Puerto de la Cruz, Spain. Ja sitten valitaan tuosta linja-auton kuvan. Ja sinne tuli nämä nyt sitten Get Directions. Me laitetaan tähän näin aika, tietty aika, laitetaan PM, koska se on ilta, laitetaan 11 kello 00 ja Get Directions. Ja sieltä tuli ihan suoraan tuolta vuoden yli, mutta ei se kyllä niin ihan mene. Mutta siellä on esimerkiksi 343 lähtee 11.15 tänä päivänä, mutta sitten siihenhän voi laittaa sen oikean päivämääränkin tuohon. Sitten tämmöinen näin, kun vaihdolla mennään 111 ja vaihdetaan jossain paikkaa 102. Se lähtee 12.52 AM, eli puolen yön jälkeen, eli melkein kello 1, ja sitten 2 aika lähtee melkein, mutta mä luultavasti saan tämän näin, millä pääsee sitten vaihtamaan. Tunti 57 minuuttia, eli 2 tuntia. Ja täällä näin, kun mennään vielä alemmaksi, täällä näin on, miten sinne mennään kävellä. Tietysti sieltä matkalaukkujutusta kävellä tänä Aeroporto Tenerife de Sur Reina Sofia Stop ID. Eli siinä bussipisäkin, mikä on 771, ja sieltä hypätään sitten 343 ja tullaan Puerto de la Cruzin, koska tullaan. Joo, tämmönen se on näin helppo. Näin helppo.